Kärsitkö sinäkin kannatushäiriöistä? Eikö Gallup käyrä nouse? Entä jos sanoisin, että vaivaan on nyt lääke, jolla jaksat jytkyttää jopa 2 kertaa peräkkäin? Soinigra. Soinigran teho perustuu vanhaan vennamolaisen reseptiin. Aloita tuotteen käyttäminen jo hyvissä ajoin ennen vaaleja. Mahdolliset haittavaikutukset. Puolueen kahtiajakautuminen ja puoluetoveroiden poliittisen uran totaalinen tuhoutuminen. Jos tulevaisuutesi sinertyy, käänny lääkäripuoleen. Soinigra. Ja kannatuksesi on taas sykkivä ja soinikas. Sorion Darra. Hyvinvointia nakertamassa.